tervetuloa Södertäljen kansainväliseen seurakuntaan ja meidän jouluohjelmaan. Tässä ohjelmassa me saadaan olla mukana laulamassa ja kuuntelemassa joululauluja. Meillä on Petri ja Karoliin Kosonen lapsineen mukana tässä ohjelmassa ja he tulevat johtamaan meitä lauluihin. Saamme myös tervehdyksen lapsilta ja näemme, miten lapset nyt valmistautuvat joulun viettoon. Ja mukana studiossa mulla on Mika Halkola ja me tulemme tässä juttelemaan vähän ajan päästä ja hän tulee myös jakamaan meille Jumalan sanaa. Nythän on kolmas adventti ja silloin me sytytetään kolmas kynttilä. Ja mä halusin lukea Johanneksen evankeliumista luku 1 ja jae 12, jossa sanotaan näin. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Kun mä muutin tänne Södertäljeen tässä kesällä, niin mä tapasin yhden ihmisen, joka alkoi kutsumaan minua Pääriksi. Joka kerta, kun me tavattiin, hän iloisella mielellä sanoi, hei Pääri. Ja mä kerroin hänelle mun nimi, että mun nimi on Juunas. Mutta joka kerta, kun me tavattiin, hän sanoo vaan mua Pääriksi. Mä en ymmärtänyt sitä, miksi se oli näin, mutta sitten se tuli ilmi, että hänen kielellään Pär tarkoittaa pastoria. Eli joka kerta, kun me tavattiin, hän sanoi, hei pastor. Ja sitä mä en tiennyt, mutta tiedän nyt. Jos sä tapaisit mut keskustassa tai kaupassa tai jossakin paikassa täällä, niin jos sä haluat mun huomion, niin sä kutsut mua nimeltäni. Eli mä en tuu reagoimaan siihen, jos sä huudat hei Jöran tai hei Jaakko tai jotain näin, vaan jos mä kuulen mun nimeni, silloin mä reagoin. Silloin sä saat mun huomion. Ehkä se on sinullekin tapahtunut, hyvä ystävä, kun oot kaupassa tai jossakin, niin sä kuulet sun oman nimesi, niin jotakin herää sinussa. Sä reagoit, sä saat sen ihmisen huomion. Raamattu sanoo, kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Tiedätkö sä, että Jumalalla on nimi? Ja hänen nimensä on Jeesus. Ja kun sä lausut hänen nimensä, kun sä lausut Jumalan nimen Jeesus, niin sä saat koko taivaan huomion. Taivas aukenee, siksi kun tämä nimi on avainnimi, avainsana, joka saa Jumalan huomion. Ja me saadaan Jumalan huomion, taivas aukenee. Ja kaikki se, mitä taivas tarjoaa meille, me saadaan osaa siitä. Siksi kun Jeesus, hän on tullut meidän maailmaan, hän syntyi, hän kuoli ristillä ja hän on ylös noussut. Ja hänelle on annettu kaikki valta tässä maan päällä ja myös taivaassa. Jeesus on joulun sanoma. Jeesus on se avainnimi, joka avaa meille Jumalan valtakunnan ja hänen maailman ja hänen läsnäolonsa. Me saadaan osaa jotakin Jumalasta, kun me uskomme tähän nimeen. Ja kun sä lausut sun rukouksen tai sun huokauksen ja sanot, Jeesus, auta mua, niin sä saat hänen huomioon. Jeesus on joulun sanoma. Ja nyt me saamme kuulla laulun. Kuului laulu enkeltä, joka esittää meille Petri ja Karoliin Kosonen ja lapset Ruben, Ester ja Benjamin. Olkaa hyvä. Thank you.
niin Noa sanoo sen, niin se, Noa saa semmosen rukouksen. Noa, sanoksä uudestaan vielä? Sano kovasti se. Aloita uudestaan. Lattia. Lattia. Seinät. Seinät. Katto. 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 Okei. Enkeleitä, sivilläsi meitä peitä, älä meitä koskaan heitä. Amen. Tervetuloa takaisin studioon ja tässä mä nyt seison Mika Halkolan kanssa. Tervetuloa studioon. Kiitos, kiitos. Aivan fantastinen ihanaa olla taas mukana ja jotenkin tuntuu, että tää on niinku semmoinen kisastudio ja odotetaan joulua yhdessä. Se on juuri näin. Ja sähän tulet tässä vähän myöhemmin jakamaan myös sanomaan meille, joo, että miltä se tuntuu. Aina on ihana julistaa Jumalan sanaa ja toivotaan, että sana saisi olla sana, joka niinku koskettaa sinua ja minun sydäntä. Aina kun saarnataan ja jaetaan sanaa, niin se myös koskettaa omaa sydäntä. Juuri näin. Hei Mika, mä ajattelin näin, että puhuttaisiin tämmöisestä teemasta kuin meidän sanoma ja seurakunta. Ja haluaisin esittää sulle tämmöisen kysymyksen, että mikä on tämä Jeesus-sanoman ja evankeliumin sanoman todellinen merkitys ja seuraus ihmisen elämässä? Siis tämä ei ole vain teoria, vaan tämä on sanoma, joka koskettaa ja muuttaa elämän. Että voisitko vähän kertoa, mitä tämä tarkoittaa? No mä ajattelen näin, että elämä Jeesuksen kanssa, sehän on, se on niin kuin suhteessa elämistä. Se ei ole ulkoinen asia, vaan se on sisäinen asia. Ja aina kun Jeesus muuttaa meidän sisällä, niin tulee jonkunlainen uudestaan järjestely sun sydämen maailmassa. Ja Raamattu sanoo, että varjelle sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Ja kun järjestys sydämessä on tasapainossa, ettei ole niin kuin tuskaisia ja unettomia öitä, kenties pelkotiloja ja kaikkea tätä, niin tulee rauha ja tasapaino. Niin silloin se myös rupeaa näkymään meidän ulkoisessa elämässä sen tähden, että Jeesus on Herra sun elämässä. Siis se tarkoittaa, että tässä sanomassa on voimaa. Siis joo, aivan totta. Tämähän ei ole vaan niin kuin traditiota tai opittuja tapoja, vaan tämä on oikeasti elämää. Ja tarkoittaa sitä, että kun me eletään Jeesuksen kanssa, niin valot on päällä ja tarkoittaa sitä, että sydämessä elää hän, joka on kuningasten kuningas ja joulun Herra, Jeesus Kristus. Juuri näin. Hei Mika, mä tiedän sen, että sä tulet jakamaan myös ajatuksia tästä aiheesta myöhemmin sit saarnassa. Ja kertomaan myös, että miten ihminen saa kontaktia tähän Jumalaan ja Jeesukseen Kristukseen. Että jätetään se sitten myöhempään vaiheeseen. Mutta meidän seurakunta haluaa olla niinkö kantaja ja tämmöinen, että me fasilitoidaan tätä evankeliumin sanomaa. Eli me uskomme siihen, että evankeliumin sanoma muuttaa ihmisen ja meidän toivo ja sydämen kaipaus on se, että meidän seurakunta saisi olla semmoinen paikka, johon ihmiset saa tulla ja he eheytyvät ja löytävät toivon ja uuden mahdollisuuden ja elämän. Ja haluaisin kysyä sulta tämmöisen kysymyksen, että mitä seurakunta merkitsee sinulle? Siis seurakuntahan on ennen kaikkea hengellinen koti. Ja kun täällä ollaan yhdessä seurakunnan keskellä, niin me koetaan sitä kodin lämpöä, ystävyyttä, perhettä. Perheessä on monenlaista tilannetta ja se kuuluu siihen elämään. Ja kukaan meistä ei ole täydellinen, vaan Jumala siinä omassa, tai siis meidän vajavaisuudessa, armossaan tuo meidät yhteen. Ja sen armon kautta me voidaan sanoa, että me ollaan Jumalan perhe, Jumalan armosta käsin. Ja mikä meidät yhdistää, niin on se Jeesus meidän sydämestä. Takana on vanha maailma, sinne on jätetty jotain taakse. Jotain on päätetty, että mä jätän tämän ja lähden seuraamaan Jeesusta. Ja siitä syntyy semmoinen sisäinen elämä ja tasapaino ja seurakunta yhteen. Se ei ole mitään niin ihanaa kuin seurakunta. Ja seurakuntahan ei ole rakennus, vaan seurakunta on ihmiset, jotka jakaa saman sydämen kaipauksen. Palvella Herraa, palvella Jumalaa. Seurakunta on hyvin tärkeä, niin kuin sanot Mika, ja siksi me ollaan otettu myös tämmöinen periaatepäätös seurakunnassa, että me halutaan pitää avoimet ovet. Ja meillä on tämmöinen juttu kuin avoin kirkko maanantaista perjantaihin 11-13. Ja ajatus on se, että ei ole tilaisuutta, mutta ovet on auki, että jos joku tarvitsee esirukousta tai jutella jonkun kanssa, niin he ovat tervetulleita tänne. Mikä on sun kokemus näistä
päivistä ja näistä tapaamisista. Siis aivan fantastinen juttu, että voidaan kokoontua näin päivisiin, ja mikä sen ihanempaa kuin avaa oveni on kahvin tuoksu ja pipareiden tuoksu, ja voidaan viettää ehtoollista yhdessä ja rukoilla. Ja siitä on tullut semmoinen niin kuin tapaaminen, että voi jakaa sydäntä ja esirukoilla ja kannetaan toisiamme rukouksiin. Ja seurakuntahan ei ole rakennus, se meidän pitää muistaa, vaan seurakunta on aina ne ihmiset. Että mitä ikinä meet läpi elämässä, niin älä jää yksin kotia, vaan tuu mukaan, me pidetään etäisyyksiä ja niin kuin junassa meillä on käsidesiä ja kaikki löytyy. Ja yritetään totta kai turvallisuus puolesta pitää huolta, mutta kumminkin palvella sinua hengellisesti, että sä saat kokea sitä lämpöä ja sitä Jumalan seurakunnan rakkautta ja huolenpitoa. Juuri näin. Kiitos Mika näistä sanoista ja kiitos, että tulit tänne studioon. Me saadaan kohta kuulla sun saarna ja odotetaan innolla se, mikä on sun sydämessä. Nyt hyvät ystävät, me saamme tässä kuulla joululaulu, jonka Paulus Haverinen ja Soraya Hagert esittää. Olkaa hyvä. Saapu joulu meille jälleen kultainen, soivat soinnut tuhansien tiukujen. Luoden joulun tunnelmaa maailmalle ilmoittaa todellisen joulun rauhan sanoa. Mahdollisuus olla mukana kolehdissa ja voit antaa sinun rahalahjasi Swishin ja pankkisiirtotilin kautta. Kaikki nämä ilmestyy ruudulle. Ja tämä on ihan vapaaehtoinen rahalahja seurakunnan työn hyväksi. Raamattu sanoo näin, Matteus evankeliumi 6:19-21. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle, missä koijat ruoste turmelevat ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa sen sijaan itsellenne aarteita taivaaseen, missä ei koi eikä ruoste turmele, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta. Sillä missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Nämä on Jeesuksen sanoja. Ja vähän aikaa sitten mä ja Mika juteltiin tästä asiasta, seurakunnan merkityksestä. Ja seurakunta on Jumalan instrumentti tässä maailmassa. Me saamme olla mukana Jumalan suuressa suunnitelmassa ja tämä rahalahja ei ole lahja ihmisille, vaan se on lahja Jumalan seurakunnalle niin, että työ menisi eteenpäin. Nyt kolehdin aikana me saamme kuulla laulun Petri Kososelta ja kiitos, että olet mukana tässä kolehdissa. Tähden niin loista.
Betlehemiin jo rientäkää kaikki. Kuule tähden tuon kutsuvan. Toiset enkelit riemuiten laulaa. Kunnia olkoon Jumalan. Pieni enkeli kurottaa kaulaa, jotta näkisi hän kuulijan. Pieni enkeli joukossa toisten hämmästyy lailla paimenten. Lapsi syntynyt on tallin seimeen, luokse härkäin ja aasien. Toiset enkelit lauluaan jatkaa, kaikuu gloria korkeuksiin. Pieni enkeli talliin vain matkaa, törmää ovella tietäjiin. Kiitos Petri ja kiitos sinun antamasta rahalahjastasi. Aivan pian saamme keskittyä Jumalan sanaan ja kuuntelemaan Mika Halkolaa, joka valmistautuu nytten saarnaamaan. Haluaisin vain mainita sen, että sinä olet tervetullut seuraamaan meidän seurakuntaa myös netissä. Meillä on Facebook-sivu, joka elää ja siellä koko aika päivitetään eri videoklipeillä ja teksteillä ja saarnoilla ja niin edelleen. Voit myös mennä meidän kotisivuun ja käymään siellä www.internationellakyrkian.se. Ja meillä on myös YouTube-kanava, johon me laitetaan kaikki nämä lähetykset arkistoon sinne. Voit vaan hakea sieltä Södertälje Internationella kyrkkä, niin sä pääset sinne katsomaan haastatteluja, Jumalan palveluksia ja opetuksia ruotsin ja suomen kielellä. Kiitos sun läsnäolostasi myös tällä tavalla netissä. Nytten, ennen kuin Mika päästetään tähän saarnaamaan, me saamme vielä kuulla yhden joululaulun. Olkaa hyvä. Baby boy, let's see.
Ihana saada jakaa Jumalan sanaa tässä yhdessä sinun kanssa. Ja tänäänhän vietetään nyt se sitten kolmatta adventtia. Ja adventtihan, itse sana adventti tarkoittaa tuloa tai saapumista. Ja mehän odotetaan sitä joulua ja me odotetaan saapumista. Ja kun adventtisanaa lausutaan, niin silloin se tarkoittaa odottamista ja saapumista. No ketäs me odotetaan? Me odotetaan Jeesuksen syntymää, me odotetaan sitä juhlahetkeä, että saadaan ylistää ja palvoa häntä. Mutta nyt kun usein kun puhutaan Jeesuksen tulosta, niin me puhutaan, että Jeesus tulee meitä varten. Jeesus tuli meitä varten. Seimeen, talliin, että meillä olisi elämä, ja tottahan se niin on. Mutta mä tahtoisin aivan niin kuin kääntää sitä kolikkoa ja katsoa, että löytyykö mitään enempää siitä joulukertomuksesta, mikä on se meidän osa joulukertomusta. Ja mä taisin sanoa näin. Yksi äärimmäisen tärkeä osa joulukertomusta on totta kai se, että Jeesus tuli meitä varten. Mutta me ei voida poissulkea sitä, että myös meidän tulee ottaa aktiivisia askeleita Jeesusta kohden. Siis meidän osuus tässä elämässä on myös löytää hänet ja tulla hänen luokseen. Se on aivan niin kuin meillä olisi kulhollinen kauniita hedelmiä tässä pöydän päällä. Olisi mandariineja, olisi klementtiineja, olisi banaaneja, omenia. Ja kaikki ne on siinä, mutta me ei koskaan oteta askelta maistaakseen niitä hedelmiä, mikä on meille valmistettuja, niin ne menisi huonoksi ajan saatossa. Ja mä ajattelen näin, että sinun ja minun elämässä on haasteita, mitä me kohdataan. Silloin me voidaan valita fokus meidän elämässä. Voidaan valita suunta, mihinkä tahdotaan mennä, mihinkä tielle tahdotaan lähteä. Ja silloin me valitaan joko lähteä etsimään Jeesusta tai lähteä pois hänen läsnäolostaan. Jeesus tuli tähän maailmaan. Hän saapui sinua ja minua varten, että meillä olisi elämä. Raamattu sanoo Johanneksen evankeliumissa 7 kertaa minä olen, ja yksi niistä on, että minä olen tie, totuus ja elämä. Ja hän tahtoo olla sinun elämäsi, sinun totuutesi, sinun tiesi.
Kun katsotaan Raamattua, kuka nyt sitten on Jeesus, ketä meidän pitäisi löytää, millainen on hän ja mitä hän tekee? Johannes Kastajasta sanotaan näin, että hän kysyi, että kuka on tämä Jeesus? Itse hän oli vankilassa, lähetti sanansaattajansa kysymään Jeesukselta, oletko sinä Messias tai pitääkö minun odottaa toista? Ja Jeesus ei vastannut siihen suoraan siihen kysymykseen, kuka hän oli, mutta Jeesus sanoi näin. Jeesus vastasi heille, kertokaa Johannekselle, mitä kuulette ja näette. Mä taisin pysähtyä muutamaksi sekunniksi Matteuksen evankeliumin 11:5. Siellä sanotaan ja kerrotaan jotain Jeesuksen persoonallisuudesta. Millainen hän oli, mitä hän teki ja mitä varten hän tuli. Ja miksi sinun ja minun olisi hyvä löytää yhteys hänessä. Raamattu sanoo näin. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät, spitaaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat, kuolleet herätetään henkiin ja köyhille julistetaan ilosanomaa. Se on Jeesuksen sydämenlyöntejä. Hän välittää sinusta, hän etsii sinua, kaipaa sinua, mutta hän ei koskaan tee väkivaltaa sinun tahtoasi vastaan, vaan hän tulee sinun arkeen apuna, pelastajana, vapahtajana ja tien näyttäjänä, ja hän tahtoo näyttää tien, totuuden ja elämän. Nyt kun puretaan tätä Raamatun paikkaa hiljakseen, niin siellä sanotaan näin, että Jeesus tuli sokeitten tähden. Ja kun mietitään sokeaa ihmistä, niin sehän tarkoittaa sitä, että eletään sumussa, eletään pimeydessä, tarkoittaa sitä, että ei enää nähdä selvästi. Usein voi olla sinun ja minun elämässä sellaisia tilanteita, että elämän tilanteet saartaa meidät, että me emme näe enää selvästi ja tulee määrätynlainen sokeus elämään. Tai sitten toinen puoli, kun Raamattu sanoo, että Jeesus tuli rampojen tähden, niin joskus sinun ja minun elämä ontuu. Se sanoo, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja joskus meidän tiet ontuu, meidän askeleet ontuu. Ja Jeesus vain tulee sitä varten tukeakseen, auttaakseen, nostaakseen sinua. Sitten se sanottiin Raamatun tekstissä myös, että spitaalisten tähden. Spitaalinen olotila Raamatun aikakautena oli sairaus, että ne ihmiset oli syrjittyjä. Ne oli aivan niin kuin ilmaa muille sivuun siirretty ja kukaan ei välittänyt heistä. Katsottiin vähän ylen tai alen ja sanottiin, että en tahdo olla tekemisissä näiden ihmisten kanssa. Kenties tänään sinä koet juuri sitä, että sinua syrjitään. Kenties sinua käsitellään aivan niin kuin ilmana, mutta Jeesus tulee siihen sinun elämäsi olotilaan ja tahtoo sanoa sinulle, että sinä olet rakastettu ja Jeesus rakastaa sinua. Sitten puhutaan kuuroista. Ja kun Raamattu sanoo näin, että varjele sydämesi, sillä sydämestä elämä lähtee. Joskus meidän elämä voi saartaa meidät semmoiseen olotilaan, että meidän sydämemme maailma lukittuu. Ei enää kuulla, mitä meidän sydän puhuu. Ei enää kuulla, mitä Jumala tahtoo puhua sydämen maailmaan. Ja mä taisin haastaa sinua avaamaan sydämesi jälleen, että saat kuulla Jumalan äänen. Jerikin Juunas sanoi, että kuka on Jumala? Hän on Jeesus Kristus, joka syntyi Nasaretissa seimessä sinua ja minua varten. Ja he lähtivät etsimään tätä lastaa. Sitten puhutaan viimeisenä pointtina köyhistä, että Jeesus tuli köyhiä varten tuomaan heille ilosanomaa. Ja mä tahtoisin sanoa näin, jos lähdet Afrikkaan, meet lehmänlanta majaan sisään, niin voit löytää maailman onnellisimpia ihmisiä. Ulkoisesti köyhiä,
ei mitään paljon omisteta, mutta sisäisesti rikkaita, minkä tähden? Sen tähden, että he ovat kääntyneet, lähteneet etsimään ja ovat löytäneet sen, joka on tie, totuus ja elämä. Rikkaus ei ole ulkoisia asioita. Rikkaus on se, että sinun sydämesi kuulee Jumalan äänen. Sinun jalkasi kulkee hänen teitään ja lähdet etsimään häntä. Joulun aikana, kun lähdettiin seuraamaan tähteä, tähti ilmestyi taivaalle, että on syntynyt kuningas ja viisaat miehet lähtivät etsimään Jeesus lasta. Ja tahtoisin haastaa sinua tänään, että Jeesus tuli meitä varten, mutta jos ei me lähdetä etsimään häntä, niin hän jää yksin. Ja hän tahtoo, että sinä ja minä löytäisimme hänet suhteessa, elämässä, että hän saisi tulla sinun taisteluusi, sinun pimeyteesi, sinun rampautesi keskelle, kun sinä horjut tänään kenties elämäsi tiellä. Että sinun korvasi saisi avautua Jumalan äänelle. Ja saisit sanoa, että en enää köyhä, vaan on rikas hänessä. Paras joululahja, minkä voit koskaan antaa itsellesi, on se, että lähdet etsimään häntä. Kolmas adventti tarkoittaa saapumista, tuloa. Se tarkoittaa myös Kristuksen tuloa maailmaan, mutta se myös voi tarkoittaa sinun saapumista hänen luokseen. Mä tahtoisin johdattaa sinut ja minut tässä hetkessä rukoukseen, että sinun elämäsi taistelussa, vaelluksessa, etsinnässä, kysymyksissä, myrskyissä, sairaudessa, niin saakoon Jeesus Kristus ilmestyä vapahtajana tässä ajassa, tänä jouluna. Sinulle ja minulle rukoillaan. Kiitos rakas taivaallinen Isä sun äärettömästä armosta. Kiitos sä tulit köyhiä varten, että me saatais olla rikkaita sinussa. Kiitos sä tulit kuuroja varten, että me saatais kuulla sinun äänesi ja varjella sydämemme, sillä sieltä elämä lähtee. Kiitos Isä sun äärettömästä rakkaudesta, että meidän silmät sais nähdä sinut. Ei enää sokeita, vaan me saataisiin nähdä sinut. Kiitos Isä siitä, että sun sana sanoo, että sinä olet tie, totuus ja elämä. Anna meidän elämämme muuttua sinun kaltaiseksi elämäksi. Anna meidän totuutemme olla sama totuus kuin sinä olet totuus. Ja kiitos Isä siitä, että meidän tiet saakoon olla sinun teitäsi. Mä julistan tässä hetkessä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen sinun syntisi anteeksi. Ja saakoon tämä joulu olla joulu, kun löydät hänet, joka tuli sinua varten. Amen. Tämä ohjelma on kohta puolin loppumassa ja haluan tässä vaiheessa kiittää jokaista, joka on ollut osallistumassa tässä Joulu on taas ohjelmassa ja meidän nettijumalan palveluksessa. Kiitos myös sinulle, hyvä katsoja, että oot ollut mukana. Me saadaan kohta kuulla tässä loppulaulu, joka esittää Paulus Haverinen ja Soraya Hagert. Ja ensi viikolla me sitten sytytetään neljäs ja viimeinen kynttilä. Joulu on ihan ovella. Nähdään ensi viikolla. Näkemiin. Sagan börjar i ett stall, natten är så mörk och kall. Barnet tar sitt första andetag. Stjärnan syns på himmelen, vem var det som tände den? Vem kan göra vinternatt till dag? Pojken växte upp och blev snickarson och för sig led. Hans hjärta sökte något mer. Så i templet blev han kvar för att lyssna och ge svar. Ville vara nära Gud sin far. Denna saga är den sann. Finns det en
Guds är för det så.